muutamia hyviä harjoitushyppyjä täällä, mutta kyllä täytyy sanoa, että japanilaisten mäenlasku on ollut yllättävän pitkän aikaa lamassa. Ja niin se on edelleenkin, jos se on tämän hypyn varassa erittäin epävarma hyppy, jossa lopussa vielä ylimääräisiä vaikeuksia. 88,5 metriä. 11,5 ja 13,5kin ovat tuolla taululla, että nämä ovat tuomareille niin vaikeita hyppyjä, että tuollainen 2 pisteen ero on inhimillinen. 73 pistettä tasaan ja kolmanneksi 10. Vladimir Braitsev, tämän kilpailun ikäpresidentti. Ytsäisin hyppy. Ja nyt hyppyvuoroon Noriaki Kasai, Japani. Kasai hyppäsi 88,5 metriä ensimmäisellään. Melkoinen seikkailu ilmassa ja ei tainnut mennä 80 edes rikki. Ei mennyt, jäi tosiaan melkein kummulle jo tässä vaiheessa. 71 metriä. 15. Kasai. Ja nyt Bogdan Papierts